Ja nyt siis Seppo Räty. Mutta samaan aikaan siellä juoksee myös Dag Venlund. Minä kerron, kuinka Venlundille käy. Te tiedätte jo, että tämä meni pitkälle. Seppo Räty on maailmanmestari. Venlund heittää vain 77 metriä. Ja näin maailmanmestaruus Suomeen. Viime kerralla Tiina Lillak heitti maailmanmestariksi Helsingin olympiastadionilla naisten keihäänheitossa. Nyt Seppo Räty ottaa maailmanmestaruuden miesten keihäänheitossa. Hänen valmentajansa on Eino Maksimainen. Ja Rätyhän edustaa Tohmajärven urheilijoita. Ammatiltaan hän on vaunun siirtäjä. Ensimmäisessä kovassa koetuksessaan Euroopan mestaruuskilpailussa viime vuonna Stuttgartissa matka päättyi karsintaan, mutta täällä on toiset mietteet. Ensi keihäänä loppukilpailussa kahdesti Suomen ennätystä ja on nyt maailman mestari. Seppo, mitkä ovat päällimmäiset tunteet tällä hetkellä, kun kilpailun päättymisestä on kulunut 5 minuuttia? No kyllä ne aika mahtavat on ja sillä tavalla on vielä kolahtanut, että saa nähdä mitä tässä seuraa vielä. Siellä varmasti on nyt kotikatsomossakin tuttuja ja omaisia seuraamassa tätä lähetystä. Muutama sana heille. Ei, kun vaan hirveästi terveisiä täältä ja kaikille tukijoille ja kotiin ja kiitoksia tuesta ja muusta. Jos palautamme pikkusen mieliin vielä tuota kilpailun kulkua, sinä aloitit sen hiukan takerrellen, kompastuit peräti ja sitten menit penkille istumaan. Joo, siinä tapahtui sellainen juttu, että mulle tuli joku käsitys siinä, että se oli yliastuttu ja ei se ollutkaan yli. Ja siinä sitten oli Järsukovi ja Tomppa, jotka sanoivat, että me heittää ja leveti äkkiä. Ja sinä heititkin äkkiä ja heitit vielä varsin hyvin. Se taisi vapauttaa sinut sitten koko kilpailuun. Joo, se tosiaan kyllä laukasi hirveästi. Että siinä ensimmäisessä oli hirveästi sellaisia latausta, että täysin yliammuttu koko tilanne siinä. Että se sotkeutui siinä. Sitten kun menit ensimmäisen kerran johtoon tuolla Suomen ennätysheitolla, niin se näytti hyvin tuollaiselta letkeältä heitolta. Onnistuiko siinä kaikki hyvin? No ei se sillä onnistunut. Siinä oli aika pahasti vastenvartta vetoja, että se väpätti siinä alussa sillä lailla. Siinä tuli kyllä semmoinen tunne vielä, että ei siinä ollut kaikki. Mitä sitten suomalainen mies ajatteli silloin, kun Neuvostoliiton Jevsukov ohitti sinut? No ei siinä muuta kuin, että on perkelettä ja sellaista. Tämä on aika harvinaista nykyaikana, että suomalainen pystyy nousemaan vielä altavastajan asemasta mestaruuteen. Kerropa ajatuksesi, kun lähdit tuohon viimeiseen heittoon. No ei siinä muuta se on, että tunne oli, kuten äsken sanoin, että ei ollut kaikki vielä siinä, niin ei kun kaikki peli on vaan viimeiselle. Ja kerrankin se onnistui pikkasen sille.